Moikka ihmislapset, tervetuloa jälleen vatkaamaan vanhoja pelejä. Nyt mennäänkin hieman eri tavalla. Eri tavoin historialliseen pelaamiseen. Näette kuvassa pelin Plan 9 from Outer Space, joka ikisen meistä rakastava seikkailupeli klassikon, josta joku jalosielu, jossain ulkomailla siis, sanoi aikana, että tässä on paremmat vitsit kuin Jack McCrackenissa, eli yhdessä LucasArtsin hienoimmista seikkailupeleistä. Se on, kuulkaa, aika paljon sanottu. Toi väittää, että väite ei nyt aivan täydellisesti pidä paikkaansa. Jos teille ei ole tämä nimi tuttu, niin sitten ei varmaan ole nuokaan tyypit. Plan 9 from Outer Space -peli pohjautuu samannimiseen elokuvaan, jota pidetään yhtenä maailmanhistorian huonoimmista elokuvista ja huonoimmista skifi-elokuvista, ja siksi se on niin kerran kaikkein hauska elokuva. Ja mulla tuli mieleen, että tämä nyt pitää jollain tapaa käsitellä, koska tämä pelilaatikko on ajelehtinut mulla toimistolla jaloissa iät ja ajat. Ja onhan tämä ihan peruskiva boksi, ei sen ihmeempää, mutta voted for worst movie of all time, Plan 9 from Outer Space. Niin jos tätä on nyt joku antanut 92 pojoa ja saanut jotain palkintoja sun muita, niin kai tämä nyt sitten jotain on olevina. No ei se nyt oikeastaan ole. Mutta tämä versio, IBM PC-versio, K4 disketillä tullut aikana, 4 CD-disketti, edes HD-disketti, aika jännä. Manuaalihan sieltä löytyy ja vähän jotain software, GBH Kremlin Graphics software. Sen pikkukatalogi, että ostapas meidän hyviä pelejä, mitä siellä on. Thunderstrike, Supercars, James Bond, Moonshine Racers, Impossible, Shadow of the Beast, Horror Zombies kuulostaa hyvältä, ja Venus the Flytrap ja muuta. Onhan siellä pelejä. Ja onhan siinä myös manuaali, ihan mukava manuaali, usealla kielellä näköjään, joten loppujen lopuksi aina jotain. 11 sivua pitkä ohjekirja. Ei nyt, eli ei siis kovinkaan vaikea, ja siitäkin aika iso osa on pelin asennusohjeita sun muita. Mutta täällä kuitenkin neuvotaan, että aloittelijan opas yhteen maailmanhistorian huonoimmista elokuvista. Onko Plan 9 from Outer Space huonoin elokuva ikinä? Se ei ole vaikeava kysymys. Kyllä se on! Ja bla bla, se on kaikkein eniten. Se on kunnon täillä ryydetetty amatööriroska filmin tuhlausta ja niin poispäin. Ja jos mä nyt tästä tsekkaan vähän, mitä minä olen pelistä aikoinaan kirjoittanut, niin mä oon täällä Pelit-lehden lukijoita aikoinaan valistanut siitä, että on kolmelaisia elokuvia. Hyvät, keskiverrot ja huonot. No, kyllähän te tiedätte, että mikä nyt kiinnostaa milläkin tavalla. Hyvät on hyviä, keskiverrot ja huonot on niitä, mitä ne on, mutta kun elokuva on tarpeeksi hyvä, niin se menee kellon ympäri. Ja silloin se menee hyvästä keskiverron kautta, kierähtää ympäri mittari. Ja elokuvasta tulee niin huono, että se on hyvä. Ja Plan 9 teki juuri tällaisen tempun. Että elokuva on surkea, masentavasti tehty ja amatöörimäisesti koottu. Lavasteet ja erikoisefektit ovat vertaansa vailla elokuvan historiassa. Yksi päähenkilöstä on lentokapteeni ja ammattinsa mukaisesti hän viettää osan ajastaan koneensa ohjaimissa. Ja missä ohjaimissa? Koneen ohjaamo on vanerista kyhätty koppero ja oven sijasta takaosassa on verhot, joiden takaa pilkahtaa hiukkasen lavasteita. Ohjaussauvat ovat puolikuun muotoiset vaneripalat, jotka on naulattu puukeppiin. Ja näitä lentäjät sitten kovin vakavina vääntelevät ohjatessaan konetta. Alieninen avaruusalus. Avuttoman näköinen pikku lentävä lautanen, joka keikkuu kuin roikkuisi narun päässä.
Aluksen sisältö on vielä pahempaa. Teknologia tosiaan putki radioita ja muuta röynää, joita Marconikin olisi nauranut. Muinaisteknologian museo on varmaan miettinyt elokuva tehtäessä, että minne heidän vanhimmat näytekappaleensa katosivat. Ja niin poispäin. Tämä oli armeijan hyökkäys ufojen kimppu on toteutettu leikkaamalla väliin kohtauksia armeijan ohjusammunnoista. Jeb jeb. Mitäs muuta täällä oli? Maaperä on lakana pohjainen. Erittäin kaudesta on vuorokauden ajan vaihteleminen kohtausten sisällä. Ensin olla hautausmaali on pimeä yö, seuraavaksi paikalle ajaa auto kirkkaassa päivän valossa. Tämän jälkeen kuvakulma vaihtuu ja on jälleen yö. Valaistuksessa ei ole järkeä tai logiikkaa. Plan 9 from Outer Space on roska-elokuva täydellisimmillään. Huono, surkea, onneton ja typerä. Kaikkien näiden aineisten yhteenveto on yksi katsottavimmista ja hauskimmista elokuvista, mitä on mahdollista löytää. Sarkastista huumoria katsottaessa, eikä hupiloku koskaan, vain hiimän yltää naiviudessaan samaan. Silloin kun sain tämän pelin arvostelutehtävän, niin kaikesta päätellen, tekstistäni päätellen, tiesin elokuvan etukäteen, mutta en ole varma, että olinko minä nähnyt sitä. Ehkä minä olin. Mutta tämän pelin mukanahan tuli VHS-kasetti. Ja sehän oli suurta riemua. Vuosi 1992, niin kyllähän me VHS:ltä sitten tämä katsottiin ja nautittiin ja katsottiin uudestaan ja nautittiin. Tämä oli aivan eeppisen hienoa katsottavaa, mutta ikävä kyllä VHS-kasetti on poistunut keskuudestamme, sitä ei ole enää laatikossa. Se on hirveä sääli. Ei se ole myöskään tuolla mun VHS-hyllyssä, jos oikein muistan. Kyllä, minulla on edelleen VHS-kasetteja. Minulla on erittäin riittoisa levyhylly, jossa on tilaa siellä yläosassa. Myös VHS-kaseteilla. Ei niitä ole niin paljon kuin ennen, mutta niitä on kuitenkin. Älkää kysykö miksi, en minä tiedä. Joo, elokuvasta on paljon ollut riemua. Se ehdottomasti kannatti aikoinaan tehdä, ja tämä ohjaajakin totesi silloin aikoinaan, että hän ei enää pysty ylittämään, eli varmaankin tarkoitti alittamaan tämän elokuvan mestarillisuutta millään. Tämä on jotain käsittämättömyyttä. Tässä on myös aivan upeita päähenkilöitä, kuten tästä kuvasta näitä. Siellä on vampira. Ja nyt Bella Lugosi siellä on myös jo tätä isoa poikkaa, nyt minä nimeltä muistakaan, kuka hän oikein oli. Mutta just tällaisia entisaikojen kauhuelokuvien klassikkohenkilöitä, klassikkosankareita. Ja näistä on sitten tehty peli. Millainen peli? Check. Tällaista kuulkaa. Siinä meillä on Plan 9 from Outer Space. Cake Game lisenssipeli. Upein ja eeppisin lisenssipeli ikinä koskaan. Kremlin Graphics Studion tekemä peli ja Kremlin Graphicsin julkaisema peli. Ja siitä myös hyvinkin mielenkiintoinen keissi, että no tulihan sieltä se kursorikin näkyviin. Ehkä kohta tulee kuvakin, kunhan tämä jaksaa vähän aikaa ladata. Niin siitäkin mielenkiintoinen, että Kremlin Graphics perusti Irlantiin studion. Ja tämä oli heidän ensimmäinen pelinsä. Ja ihan innokkaasti ja kovalla motivaatiollahan Irlannin kaverit siellä lähtivät tätä tekemään, mutta onhan tämä nyt aika mielenkiintoinen tapa aloittaa uransa ison pelifirman uutena studiona, että otetaan tällainen lisenssipeli ja lähdetään tekemään sitä. No, kyllähän tätä voi aika erikoiseksi lähtötavaksi sanoa.
Ja kuten tässä nyt pongaatte, niin otas mä yritän nyt täällä mun hiiren herkkyyttä säättää. Tää on nyt vähän nopealla. No ehkä minä pärjään tämän kanssa. Joo, tämähän on siis point and click seikkailupeli ja tossa nyt sain juuri tehtävän, että tässä pitää lähteä etsimään näitä puuttuvia filmikelhoja. Ja tämä tehtävähän tulee viemään meidät ympäri maailmaa vaikka minne. Ja täällä aloitetaan elokuvatuottajan studiosta ja katsellaan vähän paikkoja. Ja kuten näkyy, täällä on varasto, täällä on kaiken näköistä ihme roinaa. On arkkua, on tavaraa. Krääsää, siinä on tommonen hieno Viedprop UFO, joka on se elokuvassakin esiintyvä UFO, jos oikein muistan. Tämä pentele mulla on hiiri nyt aivan järkyttävän herkällä tässä Amigassa. Mistähän minä nyt sain säädettyä tätä herkkyysasteikkoa? En tuolta. En tainnut saada tällä hetkellä säädettyä mistään. Mutta koska tämä on point and click seikkailupeli ja hyvinkin pitkä sellainen, niin mähän otan nytten vähän huijaten ja menen ohjeiden mukaan. Onko siinä kaveri, joka se voisi puhua? No, ennäköjään onnistunut puhumaan. Go to street. Siellä ollaan. Joe's Diner. Tähänkin asti päästäkseen tässä pelissä olisi saanut aika paljon naputella asioita ja tutkia juttuja. Ja kyllä minä tuossa aikaisemmin tätä, kun pikkusen testailin, niin tulikin näpyteltyä yhtä sun toista. Huomaan, että pienen detaljin, että tämä baarimikko täällä näyttää hyvin samannäköiseltä kuin se äskeinen bossi, joka antoi tehtävän. No se tavallaan pohjautuu itse elokuvaan. Näet elokuvassa oli niin vähän hahmoja, näyttelijöitä, että he esittivät useaa hahmoa yhtä aikaa. Tai no, ei yhtä aikaa, mutta useaa hahmoa siinä leffassa. No tämä juttu on se detalji on tuotu myös tänne peliin, että jokainen hahmo on, jokainen persoona on käytännössä monistettu hyvin moneen kertaan. Esimerkiksi naishahmot ovat lähes samannäköisiä pieniä kosmeettisia muutoksia lukuun ottamatta. Sama miehillä. Tämä hahmot on digitoitu elokuvasta. Ja jokainen, kun näytteli useampaa roolia, niin siinä teillä on hyvin paljon samannäköisiä henkilöitä. Niin, moikka baarimikko. Hän ei ollut puhelias. Ai ai, Bela Lugosi, vanha kunnon legendaarinen hahmo ja vampyyri katu tässä elokuvassa, pelissä droppaillaan ihan kunnolla. 500 No, okei, ostetaan rommia. On aika hintavaa. Takaisin kadulle. Mikä se nyt olikaan vasemmalle? Thank you.
tässä, mutta on editing roomissa, no sinne ei näköjään pääse. Joo, armi. Bossi on poissa. Siinähän nähdäänkin vähän tätä vanhan ajan elokuvallista meininkiä. Vanhat kunnon filmikelat, ai ai. Jep jep. Ai tyyppi heti meinaa, että viedään kampen mukaan. Joo. Niin täällä oli toi private room, että nyt pääsee kun avain ja jamppa ei ole matkassa. No niin, tutkitaan osa valokuvia. Niin, vampira. Se saatiin vampiran osoite. Nyt on aika kuumaa. Oletan, että te tiedätte, kuka vampira on. Ja jos ette tiedä, niin googlatkaa. Vampira, alkuperäinen aito vampira. Hänet teidän on tunnettava, tiedettävä. Siinä on hahmo, joka on ollut hyvin, hyvin tärkeä osa koko länsimaisen yhteiskunnan sivistystä ja kehittymistä. Silloin taksi olipa hieno taksi. Aika mahtava animaatio. Kuten tuossa jo huomasitte, niin keskustelu on tässäkin pelissä kohtuullisen tärkeää. Keskusteluvaihtoehtoja on se 4 kappaletta yleensä alussa. Ja käytetyt kommentit katoavat. Sieltä kautta saa hyvinkin tärkeitä vinkkejä, tärkeää informaatiota. Ai ja krypta. Ja tavallaan tuossa kun keskusteluja käydään, niin jos juttukumppanilla ei ole mitään merkitystä, jos on vain statisti, niin repliikkejä ei tule lisää tai ne eivät uusiudu, mutta jos on tärkeä keskustelukumppani, niin kommentteja, vastausvaihtoehtoja tulee sille hiljalleen lisää. Ja eikö muuten ole ihan kiva kaupunki, että tällä tavalla näin iisisti pääsee ihan vaan kävelemällä sisään. Kun hautausmaalle kryptiin. Hämmer, kyllä. No, teik tuolta. Kyllä. Kunnon hämmeri on äärimmäisen tärkeä asia. Jokaisen kauhumaailmassa olevan liikkuvan ihmisen kannalta. Ja tyyppi oli haudattu avaimen kanssa. Selvä. Ja täältä me päästäänkin taas sitten seuraavaan paikkaan. Nyt mennään, me tiedetään se yksi toinen paikka, eli Vlad the Impaler katu. Rän, mennään taas autolla. Ja tässähän tämä peli sitten
sitten etenee hissukseen paikasta toiseen ja maasta toiseen ja maan osasta toiseen. Tämä on lähinnä tätä, että jos ei ole hajua mitä tekee, niin könytään hirveästi, tehdään vähän paperimuistiinpanoja, jutellaan kaikkien kanssa ja aina sitten löytyy joku objekti ja joku päätelmä, että minnekä lähdetään seuraavaksi menemään. Eli ei mitään putsleja, vaan keskusteluja ja tavaroiden keräämistä ja niiden käyttämistä. Jos tästä nyt menen omaan vanhaan juttuuni, niin kuten huomaatte, jos teille elokuva on mitenkään tuttu, niin tässähän ei olla elokuvassa. Tässä ollaan aivan muissa asioissa. Tässä kerätään kadonneita filmikeloja, joista sitten koostuu jokin eräs tietty elokuva. Eli 6 filmikelaa ovat kadossa. No, pelissä ei ole paljon yhteistä elokuvaan, paitsi hahmot näyttävät samoilta ja on jotain viitteitä, mutta ei tarinallisesti. Vertauskuvaltahan tämä on niin kuin Lucas Arts Sierra tyyppiä, mutta uniikki, erilainen, ei yllä samalle tasolle. Mutta se on epäreily vertaus. Tämä Lucas ja Sierran tuon ajan seikkailupelit, nehän toimivat valtavan kauniin grafiikan ja animaatiossa kautta. Ja olihan niissä upeat tarinat ja niin poispäinkin. Mutta tämä on tällainen hyvin staattinen peli. Tässä on paljon stillikuvia, vain vähän animaatiota, päähenkilö ei käppäile ruudulla. Tämä on niin kuin FPS-kuvakulman point and click -seikkailu. Eli on erilainen käyttöliittymä, toimii, näette noin kommentit, komennot alareunassa inventaarion ruudulla. Tämä on ihan selkeä. Mutta se tietysti, että vaikka on komentoja enemmän kuin monella muilla kilpailijoilla, niin eihän komentojen määrä ole mitenkään ratkaisevaa. Vaan se, että ei se koko, vaan se, miten käytät asioita. Ja tässä on paljon komentoja, mutta kun tästä ei esimerkiksi näe, että mitä objekteja sä voit hiplata, joten aina pitää ottaa vaikka tuo examine, että näkee sitten, mitkä ovat mahdollisesti merkityksellisiä asioita. Joten tässä on paljon, tarpeettoman paljon näperrettävää. Turhaa tekemistä. Turhaa puuhastelua, mikä ei vie asioita eteenpäin ja kuulostaa hirveän paljon kasarisierralta, että turhautetaan pelaaja, juoksutetaan sitä liikaa. No, pelin muutoin. No, sanotaan nyt näin, että kun elokuvasta on helppo nauttia sen takia, että se menee eteenpäin ja se on koko ajan niin avuton ja omituinen ja ihmeellinen, että sitä se naurattaa. Mutta tämä on tämmöistä point and click -seikkailua, ei tämä sillä tavalla naurata. Kyllähän tässä on ihan kivaa dialogia, hyviä kivoja kommentteja ja koitetaan viihdyttää pelaajia, mutta ei se nyt vaan silleen mene. Että. Tämä on vähän tämmöinen seikkailupeli. Silleen ihan ok. No niin, ja ai heko. Se saattaisit satuttaa itsesi, jos otot maketen, että no heko, onpa tosi hauskaa. Niin ja tämäkin, että okei, tässä kun koittaa mennä nyt vasemmalle, niin ei heti kovin herkästi osu siihen haluamansa kohta, että tästä ei näe minnekä kussakin tilassa voi mennä. Tässä on pakko haroa koko ruutu monella eri tavalla, ruudun reunat,
on käytettävä examine-komentoa ja sitten joka ikistä mahdollista take, examine, talk, use, hit. No onpa hienoa, että on hit. Se on varmasti tosi tärkeä. Se on työläs. Se on työläs pelottava. Joten minä en nyt yksinkertaisesti viitsi pelata tätä tämän pidempään. Te näitte nyt vähän matkaa. Tämä on Plan 9 from Outer Space, Kremlin Graphicsin irlantilaisen studion ensimmäinen peli ikinä. Ja oikeastaan ihan toimiva peli. Ei tämä niin kuin huono ole, mutta tämä on sellainen keskinkertainen. Eli kuten tuolla aiemmin mainitsin, että on hyviä elokuvia, keskivertoja elokuvia, huonoja elokuvia, sitten niitä tosi huonoja, mitkä on itse asiassa hyviä. Niin tämä on nyt vaan sellainen tylsä keskivertopeli, joka muistetaan siitä, että tämä on lisenssipeli maailman historian huonoimmasta elokuvasta. Joten onhan se nyt eräänlainen perustelu pelille olla olemassa, jäädä muistiin. Mutta. Niin. Et semmoista. Ei mulla on nyt tästä tämän enempää sanottavaa. Olen pahoillani. Olette hukanneet elämästäni puoli tuntia turhan jorinaan. Nähdäksenne, kuullaksenne pelistä, joka on keskivertolisenssipeli, mutta koska se on keskivertolisenssipeli maailman huonommasta elokuvasta, niin tällä on se oma syynsä, perustelunsa olla olemassa. Joten kiitti vaan Kremlin Graphics Ireland. Kyllä te muistaakseni teitte myöhemmin sitten muitakin pelejä ja ne oli parempiakin pelejä, mutta jännittävä aika. Jännittävä päätös. Ylipäätänsä se, että tehdään lisenssipeli tästä leffasta. Siis Kremlinhän erittäin onnistuneesti hommas lisenssejä tuohon aikaan, 90-luvun taitteessa ja alkupuolella. Ja teki todella hyvää tuotta muun muassa urheilupeleillään. Mutta he tekivät myös muistaakseni jotain elokuvapelejä ja sun muita lisenssejä. Ja tämä on kyllä omituisuudessaan niin outo repäisy, että hattu päästä. Kiitos kun teitte tämmöisen, kiitos kun lähetitte arvostelukappaleen, kiitos kun lähetitte minulle sen VHS-videon, josta minä sain paljon iloa irti, paljon enemmän kuin tästä pelistä. Totean tähän sitten minun muinaisen peliarvosteluni loppuyhteenvedot. Toteutus tekniseltä kannalta siististi toteutettu lisenssi. Kaunista katsottavaa ja kohtuullisen hyvä käyttöliittymä. Kynnys. Varsin vähän varsinaista tekemistä, ja sitäkin saa yrittää kovasti. Huumoria yritetty ripotella sekään. Yhteenveto. Kiinnostava yritys tuoda uutta verta lisenssigenreen, mutta ei täysin onnistunut. Mielenkiintoinen ilmapiiri, jota ei kuitenkaan ole pystytty hyödyntämään täysin. 78 pistettä. Kiitos ja näkemiin.